Henri Puputti, kausi alkaa vihdestä viimein. Ei varmaan tarvitse kysyä, että kuinka kiva on päästä pelaamaan, mutta kerro vähän, minkälaiset tunnelmat joukkueessa on. No joo, ei tarvitse kauheasti kysellä. Että, mutta kiva, kun kysyit kuitenkin, että onhan tätä odotettu niin kuin varmaan monella muullakin paikkakunnalla. Että nyt on ehkä vähän, tai ei ehkä, vaan onkin pikkusen lyhempi talvi kuin viime vuonna, mutta on tämäkin pitkä ollut. Että keli on mahtava ja pitäisi olla huomennakin keli suotuisa, niin mikäs tässä? Mahtava homma, että päästään vihdoin pelaamaan. Ensimmäisen kotimatsiin tulee vastaan Hyvinkään Tahko. 3 kertaa on tänä keväänä jo kohdattu. Minkälainen mielikuva sulle on Tahkosta muodostunut vastustajana? No, Kärki ainakin pelannut heillä hyvin meitä vastaan ja tehnyt tilannetta, että siinä on niin kuin, siinä on varmasti meillä se iskun paikka, mihinkä pitää panostaa, että saadaan nopeat jalat sieltä pois ja tehdä heille hankalammaksi sitten se kotiuttaminen sitä kautta, että tuota, se on sellainen yllätysvalmis joukku, että siellä on kovaa lyöntivoimaa ja hyviä jalkoja, että muutama heikko paikka on, mutta ehdottomasti semmoinen top 6 joukkue mä näkisin parhaimmillaan, että nöyrästi pitää tietysti lähteä sitä oman pelin kautta kliseisesti pelaamaan, mutta tuota, mä uskon kyllä, että me ollaan vahvoilla, niin kuin nuo harjoituspelit on näyttänyt, kunhan me vaan pystytään pelaamaan sitä omaa peliä, niin uskon, että hyvä tulee. Niin, uuden joukkueen ensimmäinen matsi. Onko se isompi vastustaja kuitenkin se oma joukkue? No kyllä intoa varmasti riittää ja pitää nyt kokeneempien pelaajien ehkä pitää siitä huoli, että siellä ei meidän lataus yli. Että tässä on niin kauan tätä odotettu, että varmaan siellä niin kuin joka jätkällä on tutinaa pultussa. Että siinä on vaara, mutta kyllä mä uskon, että kun me vaan valmistaudutaan huolella ja tiedetään, mitä me siellä kentällä halutaan tehdä, niin sitä kautta se on niin kuin vapautunutta ja sellaista tiedetään tarkkaan, mitä halutaan niin kuin tehdä, niin sieltähän se tulee. Että kyllä mä näen, että se valmistautuminen on ennen kaikkea tällaisessa pelissä ja tällaisella joukkueella, joka on uusi, niin se on elintärkeää, että se tehdään huolellisesti. Vielä ollaan täällä tyhjässä keisarikatsomossa, mutta tämä on todennäköisesti huomenna kaupungin paras terassi. Minkälaisen esityksen joukkue haluaa yleisölle tarjota? No kyllä sellaista niin kuin ilosta ja energistä ja paljon tuuletuksia. Itse ainakin lupaan tuulettaa, jos vaan paloja tuun tekemään tai mailan varressa onnistumaan, että se on varma. Ja uskon, että jokainen muukin jätkä haluaa tuulettaa. Että kyllä tästä varmaan nauttii aika pirun paljon huomenna, kun päästään irti. Heitäs vielä, onko jotain toivetta yleisölle, kuinka kovaa meteliä haluat katsomusta kuulla? No olisi se hieno nähdä, että varsinkin tuota niin, tämmöisillä vähän perinteisemmillä pesispaikkakunnilla, niin kuin Vimpelissä ja Sotkamossa osataan hienosti kopinnostoissa vähän häiritä, niin mä uskon, että me saadaan ensimmäisestä pelistä jo kotikatsomo mukaan ja tehdään tästä pirun vaikea paikka niin kuin vastustajalle sitä kautta jo, niin täällä on niin kuin. Ja sitten se ennen kaikkea, että kun täällä on itse käynyt pelaamassa, niin täällähän on ihan huikea tunnelma, vaikka täällä on vähänkin porukkaa. Mutta huomenna, kun saadaan katsomot varmasti aika täyteen, niin pidetään huoli siitä, että on pirun vaikea paikka yleisönkin puolesta vastustajalle. Muutamina pointteina. Ykkönen ehdottomasti toi Mansen pelin lähtö. Miten kotijoukkue saa homma rullaamaan? Meneekö niin sanotusti pakottamiseksi, eli miten Tahko pystyy siihen lyömään vastaan? Vai saako Manse heti niin sanotusti hengen päälle ja tilanteita rullaamaan ja silloin täällä on Kaupin karnevaali heti suoraan käynnissä? Toinen mielenkiintoinen pointti on Kauppiin palaava Petteri Alanen, nyt keltainen paita päällä ja Hyvinkään Tahkon lukkarina. Hän pelasi vahvan nousijohteisen viime kauden ja nyt on päässyt valmistautumaan Tahkon ykköslukkarina koko kauden tähän superpesiskesään ja varmasti on valmis ottamaan myös seuraavia askeleita urallaan ja sitä myös nyt perjantain ottelussa on hankaloittamassa noita Mansen pelimiehiä. Ja kolmantena pointtina lyöjä Juhat. Nyt on Juha Niemellä, Juha Korhosella, Mansella ja Tahkolla mukava keli. Kesä on alkanut, nyt ei tarvitse enää palella harjoitusottelujen kylmyydessä, vaan paikat on auki ja pääsee paiskumaan palloa ympäri kenttää. Miten nämä miehet onnistuvat, miten heille tehdään tilanteita? Ja sitä kautta saadaan viihdyttävä ottelutapahtuma täällä perjantaina. Se selviää tulemalla tänne paikan päälle ja saadaan homma käyntiin. Perjantaina Kauppi tulee kylpemään auringossa ja lämpötila nousee hellelukemiin niin sään puolesta kuin tunnelma katsomossa. Viileimmät paikat tarjolla ykköspuolen katsomossa, mutta parhaaseen tunnelmaan pääsette täällä kakkospuolella.
takana näkyvä keisarikatsomo tulee olemaan perjantaina Tampereen paras terassi. Livesporttia, kylmää juotavaa ja ennen kaikkea viihdyttävää pesäpallomeininkiä. Perjantaina Mansa PP Hyvinkään Tahko, keisareiden superpesiksen kauden avaus Kaupissa.